Ja terve taas ystävät, rakkaat, mä oon täällä jälleen. Ja tämän kertainen video, no ensinnäkin mä oon pitkästä aikaa liikkeessä Jack Pantherilla. Ja Jack Panther on hyvä vaunu. Mä tykkään käyttää 88 mielistä tykkiä tässä. Antaa paremman tulinopeuden, on tarkempi. Ja läpääseekin normikudella pikkusen enemmän. Tää on erittäin tarkka tykki. Ja no, aika moni huolestuu, että mitä tekee nyt tää sitten tää tarkkuusnerfi. Että niinkun, alkaako ammukset menemään ihan päin hevosen vittua vai mitä oikein tapahtuu. No voin sanoa, että ei. En tiedä mitenkä paljon te olette seurannut, mutta se 8.6 buffas tarkkuutta sillä tavalla, että 10% laukauksista menee kohti sitä keskipistettä. No, nyt sitä hajautettiin silleen, että se on 16, tai siis, mitenkä sen sanottiin? Ei kun korjaa, se oli 16%, kyllä, ei kun, perkele. Se oli sitä, että ne tulee sinne enemmän, kohdistuu siihen 10 pienempään prosenttiin, eli 10% sisälle tuossa tähtäysringissä. Sen 10% tähtäysringin pinta-alasta sitä keskeltä kahtoen oli se, mihinkä ennen meni ne ammukset. Ja huomasitte muuten tossa, mä osuin Leopardia ja Carnivronia yli samalta 6,5 metrin matkalta, että niin. Mutta niin, se oli, että kun tähtäysringi on tähtäysringin keskipisteen, sitä 10% koko tähtäysringin pinta-alasta oli se, mihin ne ammukset hakeutui enemmän. Nyt sitä kasvatettiin 16%, eli se muutos ei loppujen lopuksi hirveän iso ole. Isoimmat muutokset on tapahtunut käytännössä SPG:ssä ja erittäin epätarkoissa tykeissä, niin kuin IS-2. Mutta kun, no, te olette nähnyt itsekin noita RNG-tapauksia, varsinkin olette kattonut Jinglesin videoita KV2:sta ja tämmöisestä, niin kyllä te itsekin olette nähnyt, että se on ihan järjetöntä, että sen tykin pitäisi olla epätarkka. Tykin pitäisi olla epätarkka ja sillä tekee silti semmosia laserin tarkkoja kuteja, niin ei siinä ole vaan mitään järkeä. Ihan siis niinku jos totta puhutaan, koska mikä hyöty on sillä olla tarkka tykki, jos niinku epätarkka tykki, millä tekee hirveästi vahinkoa, niin mitä hyötyä sulla olla tarkka tykki, joka tekee vähemmän vahinkoa, jos kuitenkin osuu. Joten en tässä ole muuta oikeastaan kuin, että tähtää paremmin ne kudit. Koska se on nyt pikkusen laajempi se ala, mihinkä ne painottuu enemmän. Niin silloinhan on juurikin enemmän syytä, että sun pitää tähdätä, koska mitä isompana se tähtäysrinki on, sen isompi osa, tai sen enemmän se 10%, tai tässä tapauksessa 16% on. Ja tää nimenomaan on just sen nerfin jälkeen. Näitte, että tosiaan, että Leopardi Carnivron about 6,5 metriä oli matkaa, ja kyllä siihen vaan osuu, kyllä siihen vaan osuu. Ja tässä mua keljitti hirveästi, koska tässä oli kyseessä tehtävä, että pitää tuhota vihollisen hevitänkki ja tehdä tonni damagea, muistaakseni. Ja ei oo hevitänkkiä vielä tullut, että tässä mä sen kuitenkin tein, mä sain ton Carnivronin hengiltä ja tässä vaiheessa tilanne vähän on se, että niin ei muuta kuin nyt hakemaan niitä viimeisiä damagen rippeitä sieltä, kun vielä kerkiää vaan. Tuolla ei ollut mitään toivoakaan osua. Se vaan oli, että jos se vaikka säikähtäisi siitä, että ei perhänä kutia tulee kohti. Vähän vajaa 1100 vahinkoa on kerinnyt tulee. Tää oli tier 8 matsi kuitenkin. Hyvin nopea matsi oli kyllä, että no, 62% tuo oli. Että tavallaan niin
sitä pystyy vähän se odottamaankin, että meidän tiimin pitäisi olla pikkuisen parempi. Ja Jack Panther, tosiaan niin, kun en ollut pitkään aikaan pelannut, niin tuli mieli pelata sitten tätä, kun katsoin, että ei perhana, pitäisikö tällä pelata. Pelasin yhden, niin sitten että joo, mä otan kyllä uudestaan. Ja tää on nyt se jälkimmäinen matsi siis, missä 1500 vahinkoa olisi tehty tässä vaiheessa. Ja nostin se 1700. Ja 2 tappoja sain sen tehtävä onnellisesti, mutta katsotaanpa, mitenkä se eka matsi meni. Ja tämä on nyt tosiaan se ensimmäinen Jack Panther-matsi, minkä otin pitkään aikaan. Ja yritetään tehdä näitä tehtäviä alushousujen kanssa. Alushousut ajelee ISL ja ei ollut hirveän ilahduttava matchmakeri, sanotaan vaikka näin. Tier 9 matsi ja ISL joutuu ajamaan tässä. Ymmärrän, että se vähän saatto aiheuttaa jonkin verran pahaa mieltä, mutta kattokaapa tätä. About 520 metriä matkaa ja hyvin osunut. Tuo oli pelkkä spekulaatio, mutta niin se ensimmäinen osu. Eli loppujen lopuksi en tiedä, mitenkä vakava se nerfi on sitten ollut. Minä en henkilökohtaisesti ole huomannut muuta kuin, että nyt tässä systeemissä on sentään järkeä, että ei pysty vetämään semmoisia hirveitä snaippauksia. Itse asiassa ne, jotka seurasi yhtä striimiä siitä, taisi tässä tulla highlightikin, kun itse ajoin A44 alushousuilla oli IS ja hajonneella tykillä ISL:llä lähes 500 metrin päästä taisi olla. Ja nappiosuma. Onko siinä mitään järkeä? Plus, että liikkeestä ampuu ISL:llä useamman 100 metrin matkalta ja nappiosuma. Ei siinä vaan ollut mitään järkeä siinä, mitenkä se toimii. Että niin, tämä peli kuitenkin perustuu siihen, että tässä on RNGtä. Ja käytännössä se RNG poistuu täysin. Että nyt sitä RNGtä on pikkusen enemmän, mutta sitä ei ole niin paljon, että se olisi mitenkään kriittistä. Se ei täysin hallihe vielä kuitenkaan. Ja IS kimpas meikäläistä. No vielä ei ole erittäin toiminnan täytäistä ollut. IS-152 justiina päätti alushousujen kärsimyksen. Taisi tarkkaan olla, niin silkkibokserithan se nyt on, mutta no. Jack Panther ei ole vielä viimeistä sanaa sanonut kuitenkaan. Tämäkin matsi kuitenkin 54% näytti, mutta tasainenhan tuo onkin. Ja objekti on aika rohkeasti tullut. Ihan suoraan sanottuna. Ja mä käytän Jack Pantherin nopeutta nyt tässä hyödyksi. Onneksi objekti ei ole tietoinen siitä, että sen takaa tuli ensinnäkin VK 4502 ja sitten vielä meikäläinen Jack Pantherissa ja okei, nyt mua ampuu T54 tuolta. Okei, mutta lähteekö se pois? Eikö sitä kiinnostakaan? Ei kun se luuli, että sitä ampuu joku toinen nyt, mutta se luuli vissiin, että mä yritän kohdata sen. No en todellakaan, mä oon ekana hoitaa objektipoikkeen. Ja mulla oli tosiaan tässä tehtävänä nyt sitten niitä tässä hevitäänkin. Ja ei onnistunut. Tää olisi vihollisella vielä yksi hevitänk, mutta no, tässä tulette näkemään mulla pientä epätoivoa siitä, kun mä yritän tää saada. T343 missas. Tarkoittaa, että mulla on aikaa ampua sitä useampankin otteeseen.
Ja joo, T30 rupesi sihtaamaan mua, niin joo, mä tajan tässä vaiheessa, niin ja se lähtee tulemaan mua kohti ihan oikeesti. Ihanko oikeesti Tier 9 Tank Destroyer lähtee. Siinä vaiheessa, kun on kolme Tier 9 vaunua se eessä, niin lähtee jahtaamaan Tier 7. Ei morjens, sitä kiinnosti vaan helppo tappo. Joten, nyt tässä vaiheessa mulla alkoi yhteydessä, Tiger Kakkonen! Tiger Kakkonen! Nyt pitää Heavy Tank tuhota! Tiger Kakkonen! Tahtoo! Antakaa mulle! Antakaa se mulle! Minä haluan sen! Minä haluan sen! Ei! Elämäni menetti juuri merkityksensä. Ja no se T30, no nythän se on päässyt flänkkään, mutta nyt se on oikeastaan vielä huonommassa asemassa, koska nyt sitä lähestytään kolmelta suunnalta. Sen takana on T30 ja vielä tulee tuo VK4502 Aus B:kin sitten vielä, niin täällä edespäin on minä ja Conqueror, tosin kumpikin ollaan vansotteja, mikäli sillä on se paras tykki, ja syytä on olettaa, että sillä on se paras tykki. Sieltä se tulee, mä lähden karkuun totta kai, mun ei ole mitään järkeä jäädä, paitsi että mä teen sillä tavalla tällä kertaa, että mä pätenkin pienen lenksun tästä. Ja no, Conqueror näytti pärjäävä ihan itekin. Ja sitten nää SPG. Ei damakeltaan mitenkään erityinen matsi varsinaisesti, mutta näette pikkusen, että kyllä tää tarkkuus jotto toimii vielä. Varsinkin just semmoisella vaunulla niinku pitääkin toimia, eli niinku tyyliin Jack Panther, Tiger, E50, kyllä se toimii, se tarkkuus. Ei oo mihinkään hävinnyt se. Ja no, tämä oli tämmönen lyhyempi pläjäys ihan pelkästään sen takia, että teille on tullut on tehnyt vähän aikaisesti tuo ihan jättiläisepisodin SU-101:stä. Joten tähän teillä on tyytyminen tällä kertaa, että ei nyt mene teillä koko päivää videot ääressä, niin saatte ihastella vielä sen, kun SPG niitä, tai koska ei ole kauniimpaa näkyä olemassa.